Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Lentostorin pariin. Ja tämänkertaisessa videossa mä käyn läpi 5 aivan täysin randomia nippelitietoa ja tarinaa lentoliikenteestä, mitkä mun mielestä on aika mielenkiintoisia. Mennään asia pariin. Ensimmäiseksi KLM, eli Hollannin lentoyhtiö, joka on maailman vanhin lentoyhtiö, perustettu 1919. Niin kaikki tietää KLM, mutta on olemassa KLM:llä tämmöinen 100-prosenttisesti omistettu tytäryhtiö, jonka nimi on KLM Asia, KLM Asia. Ja näitä lentokoneita näkee Schipholin lentokentällä Amsterdamissa aina silloin tällöin, varsinkin minä olen siellä ollut useasti, niin on pistänyt silmää, että kato, tommosia koneita on. Niiden maalaus on pikkusen erilainen kuin KLM varsinaisissa koneissa, niissä ei muun muassa ole tätä kruunu-logoa. Ja tämä tytäryhtiö on siis perustettu ainoastaan sitä varten, että KLM pystyy tarjoamaan lentoja asiakkaille Amsterdamista suoraan Taiwaniin, Taipeihin. Koska ne on 2 erillistä lentoyhtiöpaperilla ja niissä on pieni ero tuossa maalauksessa, niin niitä käsitellään 2 eri firmana. Ja tämän menettelyn avulla KLM pystyy olemaan poliittisesti korrekti ja tarjoamaan asiakkaille lentoyhteyden suoraan Taiwaniin tällä KLM Asia-lennoilla, mutta myöskin Manner-Kiinaan useisiin kohteisiin loukkaamatta Kiinaa ja Kiinan fiiliksiä, koska Kiina edelleen on sitä mieltä, että Taiwan on sen kapinoiva maakunta eikä oman valtionsa. Niin tämän takia on olemassa KLM Asia -lentoyhtiö, joka on KLM:n tytäryhtiö. Jos olette Amsterdamissa, niin saatte tämän näköisiä koneita siellä nähdä. KLM:n logo, tämä kruunu, niin se ei itse asiassa tarkoita pelkästään kruunua, vaan siihen on salainen viesti laitettu sisään. Ja se kertoo vähän tästä KLM:n ja Air Francein yhdistymisestä. Eli tämä logo kertoo todellisuudessa siitä, miten hyvin pienestä voitollisesta tuloksesta 4 kirjanpitäjää saa aikaan massiivisen tappion. Sitten Amsterdamin lentokenttä, eli Schipholin lentokenttä, niin mistä se nimi tulee ja mitä se tarkoittaa? Tähän ei ole olemassa semmoista täysin vedenpitävää faktaa, että mitä se on. Olemassa 3 eri teoriaa, mutta yksi näistä teorioista on mun oma henkilökohtainen suosikki, ja mun mielestä se on aika hauska, joten mä sen kerron tässä teille. Eli hollanniksi Schiphol on saksaksi Schiff Hölle, englanniksi Ships Hell, eli suomeksi laiva helvetti. Ja tarinan mukaan niin tämän alueen nimi on vuosisatojen takaa, että siinä on ollut matalikko, ja koska Amsterdamin kenttä on muutama metri merenpinnan alapuolella, niin se on ollut siis matalikko aikana, ja siinä on ollut vettä. Ja tuuliolosuhteet on ollut siinä matalikolla hyvin haastavat, ja se on aiheuttanut paljon haaksirikkoja, ja merimiehiä on kuollut siinä, ja sitä kautta sitä on alettu kutsumaan sitten Schipholiksi, eli laivahelvetiksi, ja sitten vuosisatoja myöhemmin, niin siihen on rakennettu sitten lentokenttä. On pari muutakin teoriaa nimelle, mutta ei käydä niitä läpi. Tämä on mun mielestä aika hauska yksityiskohta. Ken tietää, pitääkö se paikkansa. Multa monesti kysytään, että kuinka korkeita on lennonjohtotorni. Niin mä vähän googletin, ja maailman korkein lennonjohtotorni on Malesiassa Kuala Lumpurin lennonjohtotorni. Se on 133 metriä korkea, siis valtava. Helsingin kalasatamaan rakennetaan juuri pilvenpiirtejä, joiden korkeus tulee olemaan noin 130 metriä. Eli sen kokoinen on Malesiassa Kuala Lumpurissa lennonjohtotorni, siis valtava. Siitä lennonjohtotornista on varmasti huikeat näköalat joka puolella lentokenttä. Sitten yksi mun suosikki lentoyhtiö, minkä lennolla mä matkustanut muutaman kerran, on australialainen Qantas. Ja Qantas-nimi on siis lyhenne sanoista Queensland and Northern Territories Air Services, Qantas. Ja Qantas on yksi maailman vanhimmista lentoyhtiöistä, se on perustettu 1920, eli vuosi KLM:n jälkeen. Ja Qantasilla ei ole ollut moderni ilmailun, eli puhutaan toisen maailmansodan jälkeen, noin 50-luvun jälkeen, kun ensimmäiset jettimatkustajakoneetkin alkanut tulemaan, niin ei ole ollut yhtään kuolemaan johtanutta lento-onnettomuutta, eikä myöskään niin sanottua hull loss -lento-onnettomuutta, eli tämmöisiä onnettomuuksia, että kukaan ei loukkaannut tai kuole, mutta se lentokone menee niin pahan kuntoon, että sitä ei voi enää korjata, vaan se romutetaan, niin Qantasilla ei ole myöskään ollut tällaista onnettomuutta. On ollut tämmöisiä isoja insidenttejä, niin kuin 380 Airbusilla, Jumbolla Bangkokissa ja 330 Airbusilla myöskin, mutta
Siinä on kaikki selvinnyt hengissä, naarmuitta, ja ne kaikki koneet on myöskin korjattu, ja ne lentää edelleenkin. Eli Qantasilla on melko hyvä rekordi tässä suhteessa. Ja Qantasista ja sen maalauksesta, minkälainen maalaus se on, siellä pyrstössä on kenguru ja se punainen viiva vetää sen koko pyrstön ja osaltaan runkoa myöskin sieltä peräosasta, niin Lufthansa on nytten ilmoittanut, että heille tulee uusi maalaus lentokoneisiin ja siinä on vähän samoja vivahteita kuin tuossa Qantasissa. Hansan kultainen väri jää pois ja sitten tulee enemmän sininen siitä uudesta brändiväristä, ja tämä on ensimmäinen kerta, kun Lufthansa koskee omaan logonsa ja värityksensä sitten vuoden 1988 nippelitietoa. Mä oon itse ollut aikaisemmin Lufthansa-konsernissa töissä, niin joten tämä on mulle lähellä sydäntä, ja mun mielestä se näyttää aika makelta, uusi logo ja uusi väritys. Ja ensimmäinen lentokone uusissa väreissä tulee olemaan heidän seuraava Airbus 350, mikä tulee tehtaalta ihan pikapuolin helmikuussa 2018. Muutama vuosi sitten ilmailupiireissä ja lentoyhtiöiden välillä oli kova buumi niin sanottujen retromaalausten suhteen. Monet lentoyhtiöt maalautti yhden tai kaksi konetta vanhoihin retroväreihin jostain 70-luvulta ja aikaisemminkin 60-luvulta. Niin teki Lufthansa, Finnair, SAS, KLM, Condor. Ja se oli aika makeeta nähdä nykyaikaisia koneita, mutta vanhoissa väreissä, ja se miellytti mua tosi paljon ja varmasti monta muutakin. Mutta nyt valitettavasti ne koneet on alkanut pikkuhiljaa häviämään ja niitä ei enää ole, ne on uudestaan maalattu. Ja näihin nykyisiin lentoyhtiöväreihin, niin niitä retrokoneita ei ole liikenteessä enää hirveästi, mikä on sinänsä sääli. Mutta tässäpä oli tämän kertan lentostori, 5 tämmöistä ihan täysin randomi nippelitieto tarinaa, faktaa ympäri maapalloa, mitä mä randomilla poimin, jotka on ainakin mulle mielenkiintoisia. Laittakaa kommentteihin, minkälaisia lentotarinoita ja legendoita te olette kuullut maailmalta. Niitä on aina hauska kuunnella, että minkälaisia yksityiskohtia sieltä sun täältä olette kuulleet. Ja pienet yksityiskohdat tekee aina tarinoista paljon mielenkiintoisempia, ainakin mun mielestä. Kiitos, kun tsekkasitte tämän lentostoriin ja palataan taas asiaan ensi kerralla. Morjens! We'll be right back.